Että kun oman tuvat valot illalla sammuu, niin ainut mitä näkyy, niin on taivaan tähdet ja kuu. Se on minkä paikan valittu. Se on ihan itsestä kiinni, mitä haluaa. Tuli mieleen sellainen, että meillä on sillä kuuma ilman pallo näkynyt kesällä. Joo. Seikkailu on siinä. Ollut. En tiedä, pääsisikö kyytiin, en ole uskaltanut kysyä. Tuo onkin sellainen hauska kysymys.